Niin, mä voin kertoa se oikeastaan sen, että varmaan miksi minut on tänne ohjelmaan pyydetty, niin mehän keskustelimme Timotea Mikosen kanssa Hyvät pahat rumat -ohjelmassa, siitä on jo 15 vuotta. Ja mä suutuin hänelle, kun hän tuli, se keskustelu oli kiihkeä, ja sitten mentiin ulos studiosta ja astuttu 10 metriä tuohon, ja Timotea sanoi niin kuin poskilakset väristen, että sä tuut tämän vielä tuntemaan niin kuin nahoissasi tänne, että mitä on niin kuin, kun mä olin kirjoittanut hänestä noin. Ja silloin mä sanoin, että mä tässä sua turpaan. Ja silloin nämä, kaikki nämä studion henkilökunta niin lähti, ja sitten sovittiin, että mennään William K. Mannerheimintien varrelle ja selvitetään siellä. Ja Timotealla oli oma auto ja mä menin Simo Rantalaisen kanssa toiseen autoon. Ja Timotea sanoi, että hän seuraa perässä. No, hän menikin Mäntsälään. Niin tämä tilanne mun mielestäni oli jotenkin sellainen, että Timoteaan olisi pitänyt jotenkin, vaikka sitten jos mitään tapahtunut, mutta hän ei olisi kuitenkaan voinut tehdä U-käännöstä ja mennä kotiin.